puomi on lähinnä, siinä on kyse tasapainosta, niin mä veikkaan, että siitä on aivan varmasti hyötyä melkein lajissa kuin lajissa ja varmasti parkourissa. Sitten muuta, mitä sieltä tulee, niin on ketteryys. Että sitä käsittääkseni kanssa tarvitaan paljon teille. Koitetaan alhaalta vauhtia siellä ilmassa. Painitella käsillä sitä hyppyä taaksepäin. Vähän nojaat harteilla taaksepäin, mutta poraat sen tonne kattoon. Mitä sä niin näet, että mitä se voisi niin tuoda niin parkourin harrastajalle, tämmöinen trampoliiniharjoittelu? Joo, kyllä siinä ottaa kehon hallintaa ja sitten varmaan noita alastuloa, että me tehtiin siinä volttia ja muuta kierrehyppyjä, niin kun sitä harrastan tuolla ulkona, niin on kovempi alastulo, niin se pitää olla varmaan huolella se alastulo osata, niin sitä ehkä mun mielestä eniten tuossa kaikille tuli varmaan jotain uutta ja intoa kyllä riitti, että hyvin totteli, että yritti lähes kaikkea mitä käskettiin. Yeah, the gymnasts are inside and it's cool. But the guys doing parkour must be outside. Everything is, is very soft or whatever. Yeah. It's not so safe. For the ankle, you can really twist the ankle. Yeah, that's true. When you're outside, it's concrete. Everything is compact. So I'm there. I do the landing with this one first. In London, we have an academy. We run some classes in the academy. So for a part of the students, we're inside, but the other part we're outside. But for my own training, I'm always outside. Always. Yeah. Even it's raining, even sometimes I'm very freezing. But yes. Yeah. But always outside, always. Don't forget the second hands. This hands. Slam monkey is this one. There. Because it helps to keep the balance. Okay? You have to become master on the ground. So you have to feel comfortable on everything that you have on the ground. So it means balance, small precision jump, small cat flip, small traversing, everything on the ground. You have to feel master. So I don't know how long it takes, but for that, this is the basic. And if you become master on the ground, it means that you develop your physical conditioning, you develop your balance, you develop your sensitivity, you develop your accuracy, so everything's, you develop your approach with obstacle, all these kind of things. It's, for me, is the basics, is the general aspect of parkour. Go! You okay, guys? Yeah. Minkälaista fiilikset täällä tänään? No, silleen tyytyväinen, että on saanut näin paljon ihmisiä näin hyvien opettajien hoiviin. Voi olla tyytyväinen, että Suomen parkour-skene saa tämmöistä opetusta. Hyvä, että siitä tulee hyvä mieli. Sanotaanko, että huomenna mä ootan innolla, minkälainen se on se juoksun ja ponnistamisen tekniikka-workshop, mikä tulee niinku yleisurheilijalta. Siinä on varmasti paljon, mitä parkourijat voisi niiltä oppia. Miten oikeasti pitää ponnistaa, että voi ponnistaa mahdollisimman pitkälle. Ja huomenna on Parkour Generationin, eli Parkour Coachingin voimaworkshoppi. Se on hyvästä ihmisille. My name is Andy Day. I'm also known as Kiel, and I've been photographing parkour for 4 years almost, and I jump around a bit as well.
I've not just developed as a photographer, I've developed as a parkour photographer, but also as a photographer because I only started taking photographs because I discovered parkour. So both have worked together. As my knowledge of parkour has improved, my knowledge of photography has improved. So that's how it's changed. I think just knowing how it works, how people move, how they move in relation to certain structures and buildings and stuff. So. Indoor workshop, if I am photographing it, the bit I enjoy most is Forrest's warm-up because of his sweat, his smile, and also you get this geometry in the room. Everyone's doing the same things, they're all making the same shapes, and you get some interesting patterns and stuff. Päivä 2, mitkä ovat tunnet? Vähän väsyttää. Ehkä se alussa, niin meillä kuin kaikilla muilla, niin se oli alussa semmoista ihmettelyä. Ei ollut ketään opettamassa, että hei, näin kannattaa tehdä toi. Se oli aluksi semmoista ihmettelyä, että keksittiin paljon uusia juttuja, mitä paljon muutkin oli keksinyt. Ja kikkailtiin tuolla kaupungilla menemään ja ihmeteltiin, että ei vitsi, että noinkin voi tehdä. Se videolla on kanssa toi niinku tälleen näin. Ja se on edelleen sitä, totta kai, paljon, mutta silloin se oli pelkästään sitä. No, musta tuntuu, että mulle uutuuden viehätys tavallaan katosi aika nopeasti. Tavallaan se kesti tosi pitkään, mutta tavallaan myöskin hyvin nopeasti tuli vastaan se, että miten kaikki tämmöinen niinku treenaaminen, että lihakset ei riitäkään ja pitääkin hirveästi tehdä hommia, että se ei olekaan sit ollenkaan niin helppoa kuin miltä se näyttää. Että nykyään ehkä sitten on tullut myös paljon semmoiset lihaskunnon ja lihashuollon harjoittamista, mitkä nyt vasta ymmärretään, miten tärkeä osa ne on lajia. Nostetaan kantapäät ja hartiat ylös ja hieritään tää matto. Mä opetan keskivartalon voimaa, josta oikeastaan lähtee kaikki liikkeet. Jos vaikka ponnistut ja sulla on hyvät jalat, kun sulla on keskivartalossa voimaa, niin ei se ponnistus, se ei vaan lähde. Tänään harjoitellaan ensin vähän räjähtäviä vatsalihaksia ja sitten vähän sellaista perusvoimaa. Okei, selvä, kiitos. Enjoy. Kuuto. Hyvä. Muistakaa pitää tiukkana keskivartalon valmiina. Left! Right! Left! Right! I have respect for the people I teach, but I like to feel that they have respect for me. And I think that when you are strict, if you're strict but good, you know, nobody will say to you something. If you're strict just to be strict, you know, it's stupid. Toiminnanjohtajan toimenkuvauksen muotoutunut semmoinen yhdistyksen käytännön asioiden pyörittämä. Ja ehkä mä oon luonut semmoisen turvallisen ja toimivan pohjan, että asiat rullaa ja niistä tiedotetaan ja niin edelleen. Olisi hyvä, että Suomen Parkour ry:llä olisi kiinteästi palkattu enemmänkin henkilökuntaa, kellä olisi tietty tuntimäärä päivässä, mikä ne tekee jotain tiettyä asiaa. Vaikka edelleen tietysti suurin osa työstä, mitä tehdään Suomen Parkourin eteen, on vapaaehtoistyötä ja se on mahtavaa ja sitä pitää arvostaa.